Hyvää iltaa. Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. 4-0 lukemin kotivoitto Saipalle. Anssilainen ensimmäistä kertaa liigajoukkueen vastuuvalmentajana. Pitäisikö näin urheilukisoissa, että miltä tuntuu ja kommentit pelistä. Kiitos. Pahalta se tuntuu hävitä. Ainahan sitä haluaisi voittaa, mutta tietysti aika paljon on tapahtunut tässä vähän reilun vuorokauden aikana joukkueen ympärillä, että näin sarjan lopussa ja tämmöisiä muutoksia, niin kyllä se niin iso yllätys tuolle joukkueelle tietysti oli ja yhtä iso yllätys kaikille muillekin, mulle itsellekin tämä tilanne ja siihen näin, niin kyllähän nuo jätkät laittoi itteensä likoon, eikä ne niin kuin halvalla myynyt tänään peliä, mutta oltiin pelillisesti kyllä niin kuin Saipan perässä koko peli, että välillä vähän into vei viisikko hajosi aika pahasti ja Saipa pääsi hyvin kontraamaan, tuli vahvasti pysymään alueella kiekossa ja sitten tavallaan ei ollut energiaa sen jälkeen hyökätä. Tosi vahva oloinen vastus ja luulen, että tässä on Peksi kanssa aika tyytyväinen omiensa esityksiin, että oli kyllä vahva Saipa tänään. Kiitos. Niin Peksi, onnittelut voitosta. Kommentit? Joo, kyllä tämä tärkeä voitto, iso voitto meille oli, että kotona ollaan vähän ollut vaikeuksia maalinteon kanssa ja niin viimeksi taisi olla pari peliä nollille peräkkäin ja jos en väärin muista, vaan miten se meni. Mutta saatiin, pelin alku oli ihan hyvä lähtö meiltä peliin, se oli energistä pelaamista ja sille, että oli se viimeinen jää tapettiin hyvin pois, se varmaan tietysti vähän sotki rytmiä, mutta se toiseen erään parannettiin kyllä aika vielä siitä ekasta erästä ja päästiin niin kuin oli paljon laukauksia, mentiin maalle ja jaksettiin vaan rummuttaa ja hakata sitä ja Kalpa puolusti siellä kuitenkin hyvin ja tuolla on tässä perään kuuluttu niitä semmoisia likaisia maaleja, tänään niitä tuli hyviä maaleja siellä, viivasta vetoja, maski, Mankisen Jesse, kaksi hienoa maskia siihen, ensimmäinen ja toinen maali, niin totta kai se vapautti sitten vähän peliä ja tunnelmaa tuolla noin ja loppuun asti sitten kuitenkin palattiin fiksusti ja järkevästi kurialaisesti, että niin siihen on tyytyväinen kyllä, että tuohon kolmeen pisteeseen, niin sitten on taas ensi viikko, kova viikko, niin hyvä jatkaa eteenpäin. Okei, Anssi, niin kuin itsekin sanot, on niin paljon tapahtunut Kalpas lyhyen ajan sisään, mutta kuitenkin ammattiurheilusta kyse, ammattipelaajat on sulla siellä, niin ainakin omista työpaikoistahan ne siellä pelaa, ja miten muuten näet, miten motivoit on joukkueen loppuasti taistelevan? Kyllä meidän iso teema on ollut se, että tuosta pelistä pitää niinku uskaltaa nauttia ja siihen pitää uskaltaa heittäytyä. Et se on aina niinku ainutkertainen hetki, kun sä pistät pelipaidan päälle ja tapellaan niinku sarjapisteistä. Et siitä me on puhuttu ja siitä se niinku lähtee se kaikki tekeminen. Ja kyllä toi jätkien niinku moraali tänään, niin mä siihen oon ihan tyytyväinen. Et en tiedä, oliko sitten niinku jännitystä ja latausta kaikki, mitä tässä on tapahtunut, mutta syöttöpeli, perussyötöt, niin niitähän me vossattiin aivan valtavasti. Ja oltiin kamppailussa niin kuin jäljessä Saipaa. Että kyllä mä uskon, että meidän niin kuin motivaatio säilyy. Että ei me niin kuin nahkaa myyä kyllä ilmaiseksi yhdessäkään pelissä. Hyvä. Ja Peksi, aina tasaisin väliin oot sanonut, että vielä ei ole muotettu mitään ja pitänyt myötä niin kuin jään tasolla. Mutta totuus on se, että nyt tänä iltana kyllä meni yhden kauden pisteennätys uusiksi. Onnittelut siitä. No kiitos. Joo, no. Kiva tietää ja tietysti on se merkki jostakin, että ollaan kuitenkin tasainen kausi pelattu sillä tavalla, että tietysti vielä pelejä jäljellä ja pisteitä jaossa ja tarvitaan vielä pisteitä, että oltaisiin siellä kuuden joukossa, kun runkosarja päättyy. Aivan. Ja kysymykset? No Seini, hyvää illan jatkoa kaikille. Kiitos.